Terve katsojat, täällä on Skylander Battles. Vain minä, Otto, se selostaja. No niin, asia. Tää on tärkeää asiaa, että nyt on alkanut mulla koulu. Tää on jo 2 viikkoa sitten. Ihan perussettiä se, no ei. Aika vie paljon kuvailuaikaa, mutta kyllä mulla tulee jotain 3 tai 3-4 video viikossa. Kun mä oon vähän aloittanut jo vähän aikaa sitten, mä oon ajatellut tehdä nyt. Ja kun te huomaatte multa, mun ukot, niitä on todella vähän. Niin mähän on tehnyt niitä taisteluvideoita niinku ykköskausi on nyt menossa. Kannattaa katsoa ne, jotka ei oo kattonut. Niin me tehtiin niitä, kun mun kaverit tuli meille. Niin, 2 kaveria. Mulla ja niillä 2 toisella ja sit mun pikkuvelillä on yhteensä kaikki Skylanderit paitsi Sunburn. Ja se on pikkuinen ongelma. Ai niin joo. Se mun yksi kaveri, se oli ostanutkin se Dragonspeak. Eli yhteensä nyt meillä on kaikki ukot. Mutta tässä ei oo kaikki mun ukot. Multa puuttuu Dinorang. Yksi mun kaveri, no ei nyt kovin hyvä kaveri, mutta se väittää, että se Dinorang ei ole niillä. Mutta se on ottanut sen pussiin, sen Dinorangin. Ja se on ehkä taistelutilassa yksi meidän parhaista ukoista. Top 5. Kun mä tuun tekemään top 5 Skylanders. Niin eikö top 8 Skylanders, niin jokaisesta elementistä paras. Niin siinä se sitten on. Ajattelin vaan sanoa, että kouluaikana tulee vähemmän videoita ja mä ruen tekemään näitä tasovideoita näillä vähäisillä ukoilla. Mutta välillä tulee kavereita mutta ei nyt ehkä tänään eikä huomenna. Niin, koska mulla on vähän flunssa. Mä kävin tänä aamuna koulussa, mutta sit mä tulin takaisin kotiin. Kello on nyt jotain, eikö se oo 12:30. Joten vieläkin mun kaverit on koulussa. Joo, paskat siitä. Sori kun mä sanoin. Sori. Mitä mä nyt puhun videossa. Mun seuraava video tulee olemaan ykköstaso. Ja myös yksi huono uutinen on sekin, että mä vedin eilen Skylandersin läpi. Mä aioin tehdä siitä video, että mä näytän, mutta yhtäkkiä kaikki mun jutut poistu. Mun Skylanderit nollaantuu ja kaikki näin. Mutta mä kehitin ne uudestaan ja mä oon nyt menossa siinä, kun mä sain ikuisen maalähteen. Mä oon tehnyt nyt 3 tuntia pelannut tänään ja mä oon siinä kohdassa, kun mä en nyt oikein muista. Ihan sama, se mun seuraava video tulee olemaan siitä tasosta. Joo. No niin, eipä muuta sanottavaa. Kun moro. Nähdään taas.